Vitresk valmistui 1903 ja tämän kokonaistaideteoksen suunnittelevat 3 arkkitehtiä, Hermann Gesellius, Armas Lindgren ja Elie Saarinen. Ja kaikilla oli omat asuntonsa ja sitten yhteinen ateljee. Lindgren muutti pois jo 1905 perheineen. He muuttivat Helsinkiin, jonka jälkeen Matilda ja Hermann Gesellius muuttivat pienestä huvilasta, joka on pihan toisella puolella, pohjoispäätyyn, ja silloin uusittiin koko sisustus. Hermann Gesellius oli erittäin hyvä ja lahjakas piirtämään huonekaluja, ja sinne teetettiin sitten kaikki ihan uusiksi. Ja sitten kun Hermann Gesellius kuoli 1916, niin hänen vaimonsa Matilda möi huonekalut, koska hän halusi muuttaa Ranskaan, Pariisiin. Ja Saariset ostivat sen pohjoispäädyn ja näitä huonekaluja myytiin sitten ja ne on olemassa vieläkin yksityiskokoelmissa. Saariset muuttivat Amerikkaan 1923 sen jälkeen, kun Eliel Saarinen oli saanut toisen palkinnon Chicago Tribune Tower-kilpailussa. Ja kun he muuttivat ensin Chicagoon, sitten Michiganiin ja sitten Michiganin Bloomfield Hillsiin, Cranbrookiin, niin silloin otettiin Vitreskistä mukaan näitä rakkaita esineitä. Talo Vitresk oli edelleen Saaristen omistuksessa, tulivat tänne melkein joka kesä, mutta silloin otettiin mukaan muun muassa tämä taulu, joka on tässä minun takanani, Vilho Sjöströmin maalaama, ja siinä on Eliel ja hänen poikansa Eero, joka syntyi talossa 1910. Ja voisin sanoa, että hän on tässä kuvassa alle kouluikäinen. Eli tämä rakas taulu matkasi tietysti mukaan sinne Amerikkaan. Ja sitten kun Loija kuoli, niin se meni Loijan tyttärelle Pipsan Saarinen Swansonille. Ja sitten kun Pipsan kuoli, niin se meni hänen nuoremmalle pojalle Ronald Swansonille. Ja Ronald Swanson omisti tämän taulun kauan ja tarjosi sen tänne myytäväksi, mutta silloin kauppa ei syntynyt. Mutta sitten eräs hyvän tahtoinen liikemies ja taidekeräilijä osti sen ja toi sen tänne Vitreskiin. Ja se on päässyt tänne seinälle, ja kun hän toi tämän taulun takaisin, niin ulkona rappusilla hän sanoi, että pojat ovat päässeet nyt kotiin. Tämä taulu oli Loijalle hyvin tärkeä taulu, koska siinä on hänen aviomiehensä ja sitten poika Eero, josta odotettiin hyvin paljon, että hän kulkisi isänsä jalanjäljissä. Eero oli kyllä opiskelemassa Pariisissa taidetta, mutta hän tiesi, että hänestä tulee arkkitehti. Ja sitten kun Eliel oli kuollut ja Loijan piti muuttaa pois Cranbrook Saarinenhausista, niin silloin tämä taulu tuli Loijan taloon. Eero Saarinen oli suunnitellut Loijalle pienen huvilan omalle pihalleen. Ja koko olohuoneen sisustus rakennettiin tämän taulun ympäri. Että se kertoo paljon siitä, miten tärkeä tämä oli Loijalle, joka voin kuvitella, että hän joka päivä jutteli pojalleen ja miehelleen. Amerikkaan lähti mukaan tosiaan niitä rakkaimpia esineitä, muun muassa suurtuvan barokkityyliset lampetit. Ja ne meni sitten Pipsanin kuoleman jälkeen hänen vanhimmalle pojalle Robert Swansonille. Ja Robert Swanson, joka on arkkitehti, niin oli suunnitellut itselleen hyvin modernin talon, ja ne lampetit ei ihan istunut siihen rakennukseen. Hänellä kyllä oli ne siellä monta vuotta, mutta sitten hän päätti lahjoittaa ne Vitreskiin takaisin. Ja sitten ne tuli tänne Suomeen ja ovat nyt alkuperäisellä paikallaan Akseli-Kallen Kallelan Liekkiryjyn yläpuolella. Tämä isä- ja poikasuhde oli hyvin vahva, koska Eliel varmasti jo silloin suunnitteli ja toivoi,
että Eerosta tulisi arkkitehti, niin kuin hänestä tuli. Mutta Pipsanista tuli erittäin kuuluisa tekstiilitaiteilija ja hän suunnitteli myös huonekaluja. Tähänkin oli totta kai tärkeää, mutta tämä isä- ja poikasuhde, se jotenkin tulee tästä taulusta ilmi.